Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tosiaan tää video ei ole nyt My Day, vaan tää video on piilosta tallilla. Tai oikeastaan tallialueella. Tosiaan meillä on kisaajina Elina, Erika, Jemina, Vilma, Siiri. Eli tosiaan minä ja Jemina, eli tosiaan mammilla, niin minä ja Jemina, eli tuo, niin me ollaan etsijöitä ja nää 5 pelaajaa saa lähteä piiloon. Niinku nytten. Okei, mä aion nyt mennä tonne päätalliin piiloon. Eli mä aion mennä tänne, mutta mä menen ehkä prinssin karsinaan, se olisi ehkä hyvä. Et juu. Eli tosiaan tänne. Täällä mä sitten oon. Okei, mä aion nyt mennä piiloon, mut huonot on aina aika huonoja. Ja joo. Katsotaan mitä täällä löytyisi. Hei, mä tajusin. Mä menen tänne Kiliin ja Nikitan kaa tänne. Tää on kyllä aika huono piilo, mutta ihan sama. Okei, mulla on niin hyvä piilopaikka. Mä menen tänne oven taakse, koska mä oon niin pieni, mä en näe. Hihihi. Ja ai niin, toi Jemina ja Milla unohti sanoa, että ne laskee noin 30 minuuttia. Ja joo, ja mä menen nyt piiloon. Mä en tiedä yhtään mihin mä menen. Hei, nyt mä taisin keksiä. Mä menen auton tänne. Täällä on. Tällä lavalla ei ne tuu kattoo tänne. Ja okei, mä menen nyt johonkin piiloon. Mä en tiedä mihin mä menen. Tää on kyllä huono piilo, mä en keksi mitään. Mä menen tänne Annin taakse. Tää on kyllä niin huono piilo. Nyt me lähdettiin tosiaan Jeminan kanssa etsimään näitä pelaajia. Ja mennäänkö eka päätalliin? Okei. No mennään. Tässä kohtaa täällä ei näe kyllä ketään, mutta vois katsoa tänne prinssin karsinaan niin, koska joku on ihan varmaan siellä. Okei, katsotaan. Elina, me löydettiin sut. Mitä? Erikan piilo on niin huono. Erikan? Käydäänpäs katsomassa. Sori. Au. Miksi mä aina kompuroin? Okei, eli etsimään. Erika, sut on löydetty. Kiva. Nee. Okei, pitäisiköhän katsoa jotain muita piiloja? Tänne. Au. Vilma. Au, mä en halua tänne. Ihan kakkaa. No, pelin henki. No, katos jotain muuta Kilin tarha on muuten kattomatta. No, ei siellä ketään varmaan kyllä olis. Tai en mä tiedä. No, ehkä mä käyn kattoo. Siiri, mä näen sut. Voi pieru. Ja tosiaan tän kilpailun voitti Elli. Elli! Sä oot siellä oven takana. Hihi, mä tiesin, että oli niin hyvä piilo, koska Ja tosiaan pelin voittaja saa 50. 50! Epäreilu! Mutta joo. Tosiaan tää peli alkaisi olemaan ohi, taitaa video. Jee, mä voitin! Että joo, ja Elli lopeta se huutaminen. Mut kun mä tykkään, mä voitin! Au! Nee! Ja se ois seuraavaan videoon sitten jossain vaiheessa. Niin, moi!